pidän siitä ajatuksesta, että nyt tulee se oma kampusalue ja kaikki löytyy siitä samojen aitojen sisäpuolelta, näin toivon. Ajatus uudesta kampuksesta kuulostaa oikein hyvältä. Valokuvaajana työskentely on käytännössä ihmisten kohtaamista, ja jos uusia ihmisiä oppii kohtaamaan jo opiskeluaikana, se on pelkästään hyvä asia. Yhteinen kampusalue on hyvä ajatus. Mun mielestä on tärkeää tehdä yhteistyötä yli organisaation rajojen, koskee se sitten urheilupuolta tai vaikka täällä opiskeluissa niin sitten näitä oppiainerajoja. LAMKi muuttaa uudelle kampukselle, mikä on mun mielestä tosi hyvä asia, että saadaan kaikki tekijät saman katon alle ja heidän asiantuntevuus käyttöönsä muun muassa omissa opiskeluissa. Haen Lahden ammattikorkeakouluun. Meillä on loistava sijainti, monipuoliset opiskelumahdollisuudet, kohta uusi makea kampus ja muuten meitsäkin on käynnissä.